40-vuotiaiden sarjan 12 ja ulkoministerisarjan voittaja Alexander Stubb tuuletti kunnolla maalissa. Aika 5 tuntia 1 minuutti. Are you listening? Damn. Ulkoministerille triathlon oli ensimmäinen ja tunnelmat kilpailun alla sen mukaiset. Jännittää siis varmaan enemmän kuin Ricen tapaaminen. Että, mutta ihan kiva, hyvä fiilis. Tämä on ihana kuntoilulaji, siis uintia, pyöräilyä, juoksua. Kaikkea me sitä harrastetaan. Mikä merkitys teille tässä kaiken kiireiden ohella tällä liikunnalla on? On hirveän tärkeä merkitys. Mun mielestä mä saan aina, jos mä tunnin kuntoilen, niin mä saan 2 tuntia lisää energiaa. Eli nettovoitto on noin tunti päivässä. Tämä on hirveän tärkeää, että tästä tulee hyvä olo ja mun mielestä ainakin erittäin kannatettava harrastus. Joku kertoo, että tämä on itse asiassa rääkkäämistä tämä triathlon. Miten mieltä te olette? No se riippuu vähän, jos on pitkä matka, niin se on varmaan itse asiassa rääkkäämistä. Mulle itselle tämä on kyllä enemmän kuntoilua tai jonkinnäköistä 40 kriisin hoivaamista. Alexander Stubb nautti silmin nähden kilpailutilanteista pyöräilyosuudella. Pyöräily oli hirveän kivassa porukassa. Et meitä oli sellaisia 40-vuotiaita kavereita ja vähän sekaisin siinä mentiin. Juoksussa tuli paljon kannustusta. Et ei oikeastaan ehtinyt miettiä, että ainoa mitä mä pelkäsin oli pistos ja se pysyi koko ajan poissa.